Yksin ei selviä, mutta hyvällä ohjauksella ja neuvonnalla tupakoinnin lopettaminen voi onnistua. Yleisesti on tiedossa, mitä tupakointi voi aiheuttaa terveydelle. Harva tulee kuitenkin ajatelleeksi, mitä muita seurauksia tupakointi aiheuttaa ja mitä kaikkea tupakoitsija on valmis tekemään tupakan vuoksi. Kukaan ei ehdon tahdon halua vahingoittaa terveyttään, mutta siinä vaiheessa kun raskan äiti jatkaa tupakointia tai pienten lasten isä juoksee nurkan taakse tupakalle, ettei lapset saisi selville, että hän tupakoi. Tai jopa valmis polttamaan, vaikka sinulla on vakava hengityselin tulehdussairaus. Tupakoijan elämä on entistä vaikeampi. Tupakkalaki estää tupakoinnin työpaikalla, ravintoloissa, ja nikotiiniriippuvuus vaatii tupakoimaan. Nämä yhtälöt on tupakojan kannalta erittäin vaikeita arjessa. Suomessa tehtiin alkuvuonna 2011 tutkimus, jossa selvitettiin tupakoitsijoiden kokemuksia ja mielipiteitä tupakoinnista. Tuloksissa yllätti se, että tupakoitsijoiden mielestä tupakka aiheuttaa enemmän riippuvuutta kuin esimerkiksi huumeet. Tämä on mielenkiintoinen tulos siinä mielessä, että se vahvistaa meidänkin näkemyksen että tupakasta eroon pääseminen on kutakuinkin huumeriippuvuudesta eroon pääsemisen luokkainen vaikea prosessi. Tutkimusten mukaan yli puolet tupakoitsijoista on yrittänyt tupakoinnin lopettamista pelkällä tahdon voimalla. Suomalaisella sisulla mies ja nainen haluaa näyttää, että kyllähän tästä päästään tästä tupakasta eroon omin keinoin. Mutta silloin ei huomioida sitä, että nikotiiniriippuvuus on haasteena niin kova, että se omin keinoin ei vain onnistu. 300 on vuoden kuluttua tupakoimatta, jos omin avuin yritetään. Useat tupakoitsijat ovat harkinneet lopettamista lääkärin avulla. Lääkärin vastaanotolle ei kuitenkaan mennä, vaikka lääkäriltä voisi saada apua silloin, kun oma tahdonvoima ei vain yksinkertaisesti riitä. Miksi ei haeta apua? Se voi olla häveläisyyttä. Ei haluta kuulla sitä, jälleen kerran sitä, kuinka vaarallista tupakointi on terveydelle. Lääkärikunnankin tulee havahtua siihen, että tässä on vakavasta asiasta kysymys. Puuttuminen ei ole syyttävää, vaan motivoivaa, ja lääkärin tulee osata kertoa, millä tavalla se tupakasta eroon pääseminen oikeasti tapahtuu.